hyvin. Ja nyt heittopelillä selvee, katsoo oikealle, sieltä löytyy Markku Luoto, syötön katkos Andrew Kiel, ja nyt saa Oulu pistetä taululle, se on Big Six! Ja nyt ensimmäinen 10-28 jardin linjalla. Pallo pelataan Anthony Squillinille kiertopeliin, se pääsee, ei pääsekään, Andrew Kiel pysäyttää pelin. Juoksutilastot, kiinniottotilastot ja potkupalautustilastot mukaan laskettuna eteni ennen tuota valitettavaa loukkaantumista 1500 jaardia. Option pelillä mennään, pitchaa ulos, Mankille, Mankki pääseekö karkun kiiltä, ei aivan pääse, vain jaardia. Antti Polee nyt Oulun takapuolesta, että siellä pakittavat taakse ja sitten Mike Poliolle pitchataan pallo ulos. Polio ei pääse kyllä aivan vauhtiin sinne, Andrew Kiel ottaa päivän. Niitä pelaajia, jotka on hyviä, sen jälkeen puolustus alkaa herää enemmän niihin pelaajiin, niin sitten ruvetaan käyttämään muita. Kyllä, ja nyt siellä on sitten yksi pelaaja Laaksosen muodossa, jota myöskin syytä varjostaa tarkemmin, jos mies tuolla tavalla ottaa. Siinä sitten Andrew Kiel näyttää hivenen aitomisen, tulee Butchers-puolustaja ja näin. Se oli Laaksonen. Laaksonenhan se siellä kävi kokeilemassa, että jäisikö isompikin vonkalle. Seuraava heitto sitten heti perään tuohon pystyy tänne. Ei, pelataan tuo sitten kolmas varjo, eli tuo lyhyt heittopeli keskusyökkäjällä. Kyllä Kiel taistelee. Ja Fung Nguyen yksin tuolla vasemmalla ja nyt aukeaa sitten Mackenzie McGradylle, mutta erittäin vahva takko oli nyt tämä. Lievonen. Ja Markus se pallon nappaa, siitä lähtee etenemään, mutta siellä on Anna mennä! Yritys edelleen tuo 9 jarria ja Stacey Thomas tällä kertaa tuolla hyökkäyssuunnasta katsottuna oikealla laidalla ja Kielille pelataan tuo ja vahvasti mies kyllä punvat. Reiden Antti Kureniemi poimi syötön katkon ja nyt sitten Polio pysäytetään aloituslinja. Kästelläänkö sitten Mäkelän takareisiä tuolla toimenpiteellä? Ei, kyllä sieltä puuttuu Pasi Lautala 7 peliä mennään, niin tämä ehtittäisi pelaamaan loistavasti ennen tuota tilannetta mennessä pois ja sen jälkeen päättäisiin vertaamaan Itävallan ja Suomen liigojen tasoa. Komea tilanne tuossa tilanteessa, Andrew Kiel tulee ja siksakkia mennään ja vielä onnistuu pysymään pystyssä. Ensimmäisellä puolella ei tullut ainuttakaan puntipalautusta. Ei taida tulla tälläkään jaksolla. Nyt Ouluhan ottaa sen sieltä pallon. Näin ollen kiinniotto jää voimaan ja Rajaritaralle ensimmäinen yritys. Ja nyt lentää sitten tälläkin kertaa Liina kentälle ja se tulee päällä. Puolestaan Kuutti Kilpeläinen tuolla toisella lailla ja Squillinille pelataan pallo tuossa tilanteessa. Squillini pyrkii avaamaan peli puuhissa, mutta on kuitenkin tälläkin kaudella pelannut ja aloittanut peliuransa siis vuonna 1985. Seppälä hivenen kommentoi tuossa uransa aikana. Käynnistyminen nyt otetaan Trips-muodostelma, Joonas Taina keskimmäisenä tässä, Andrew Kiel ja Stacey Thomas ulompena, mutta Saloranta jätetään yksi tuonne ja nyt sitten pelataan tuo Salorannan koukku-pystykuva hyvin vahvasti Raidatareiden toimesta pois ja sitten tuolle nyt toivotaan heitto sinne maalialueelle ja mitä näyttää tuomaristo tuossa tilanteessa? Yksi kauden komeimpia kiinniottoja nähdään tässä hidastuksen toimista. Haadesti hakee ensin Salorantaa tuonne, sieltä tulee pelaajistoa sitten tuolta vastaan ja sieltä lähtee Haadestin heitto ja tiukkaan paikkaan. Sieltä kahden puolustajan välistä Kiel ottaa tuon pallon kiinni, putoaa maalialueelle onnellisena miehenä ja näin melko
Saloranta puolestaan alalaidassa. Haaresti lähtee hakemaan sieltä aikaa ja kovalla heitolla sen keskelle ja Andrew Kill. Squillini, Haade, Thomas. Kaksikko ei ole tällä kertaa vastakkaan, vai Thomas pelaa tässä kuvaruun enemmän tässä alalaidassa, mutta sieltä Squillinin mies kuitenkin ottaa tuossa tilanteessa pallon kiinni. Puolustuksen takakentällä on vielä Auringon kanssa tekemistä. Kyllä, tätä neuvoa nyt sitten kuunnellaan. Kuitenkaan Dan Selve ja Mikko Hovi kuunnelleet, vaan toimittaa. Nyt tuolla kiinni haavasta. Onnistuvat kuitenkin.